kuinka monta kertaa tänään jo kerennyt kertoa, että kenen suunnittelema, mistä olet löytänyt mekon? En itse asiassa vielä kertaakaan. Ai, no nyt on sinun tilaisuutesi siihen. Tämä on Haldinin mekko ja Janotin kengät Kaarina Koosta. Ja mitenkä päädyit tähän ratkaisuun? Onko sulla siellä sellainen taustatiimi vai ihanko itse löysit? Joo, mulla on siis aina taustatiimissä Vesa Silver ja Saara Sarvas mun meikkaa, että ollaan yhdessä tehty valintoja. Itse asiassa tää on Pradan mallistosta, tää ei ole siis Pradan mallistosta tietenkään, mutta siis tää on Pradan mallistosta inspiroitunut luukki, koska siellä on ollut vähän nyt semmoista itämaista meininkiä, niin sieltä. Miten se käytännössä tapahtuu, että Vesa tuo sulle jotakin vaateesimerkkiä vai niin kun, ja sitten sä sanoit, että no ei tätä, vähän vihreämpää tai jotain muuta? Vihreämpää. Käydään yhdessä läpi ja katsotaan joskus. Vesa tuo yleensä vaatteet ja me vähän mietitään sitä luukkia etukäteen ja sitten katsotaan mikä sopii. Miten kun meet jonnekin lavakeikalle, niin mitä erityishuomioita sun tarvitsee ottaa, kun sä laitat vaatteita valitset sinne? No tietenkin, ettei näytä ihan perus. Ettei ihan perusvarkuissa sinne mene, että jotain vähän spessumpaa pitää olla päällä, että yleisö tykkää myös katsoa eikä pelkästään kuunnella. Mutta onko sulla joku semmoinen oma tietty, mitä sä haet nimenomaan? Että nyt vaan kultaista vaan tänä keväänä tai jotain? Ei ole tietty. Se tulee ehkä enemmän, ei ole mitään semmoista tiettyä, että kultaista tai hopeista tai tätä, mutta semmoinen, että se herättää huomion. Se, että se on jotain erilaista ja jotain uutta, että pysytään koko ajan aallonharjalla niin kuin pukeutumisessa ja musiikissa, mutta musiikissa on vähän enemmän omaa semmoista tunnetta myös mukana. Eli sä seuraat tosi paljon. Mitä sä seuraat? Muotiohjelmia vai blogeja vai mistä sä löydät ne aallonharjat? No itse asiassa Vesalta tulee aika paljon semmosia aallonharjuttuja. Mä taas tavallaan tiedän vaan mun oman maun. Mä en hirveästi seuraa semmosia jotain, että mikä nyt on tulossa ensi keväänä. Et se on Vesan homma seurata niitä ja mä seuraan mun omaa fiilistä, että mistä mä tykkään ja mitä mä haluan niistä poimia. Niistä niinku aallonharjalla muotijutuista poimia itselleni.